Moi, mun nimi on Mikko ja tällä videolla mä esittelen kuinka pienipiiripalvelu asennetaan Samsung Galaxy Tab-laitteelle. Eli me aloitetaan sillä, että me ensin varmistetaan, että meillä on käyttöjärjestelmä uusimmassa versiossa tässä laitteella. Ja sen mä teen sillä tavalla, että mä siirryn tänne laitteen asetuksiin ja etsin täältä kohdan tietoja laitteesta ja ohjelmistopäivitys. Tietoja laitteesta. Ohjelmistopäivitys. Päivitä, niin se lähtee tarkistamaan, että viimeisimmät asetukset on olemassa. Tässä kohtaa se haluaa vielä varmistaa, että haluanko mä käyttää nimenomaan mobiilidataliikennettä tähän päivitykseen, ja mä hyväksyn sen tästä painamalla OK. Tämä perusnäkymä tähän asti on yleensä aika samankaltainen kaikissa Samsung Galaxy Tabeissa. Painikkeet voi olla pikkusen eri kohdilla. Mulla on tässä juuri Tab E-laite, millä mä tämän esittelyn teen. Noin, ja nyt mä sain sieltä tiedon, että uusimmat päivitykset on jo asennettu, eli mun ei tarvitse tehdä mitään tälle laitteelle. Se voisi myös kertoa, että tämä ja tämä päivitys on tarjolla. Silloin se päivitys hyväksytään, että varmasti ollaan uusimmassa versiossa. Minimikäyttöjärjestelmä, millä tämä toimii, niin on 4.2.2. Eli siitä uudemmilla saadaan pieni piiri toimimaan. Hyvä. Nyt mä tiedän, että mun käyttöjärjestelmä on varmasti uusimmassa versiossa. Ja seuraavaksi, koska tämä laite oli jossain ihan muussa käytössä aikaisemmin, mä haluan palauttaa tämän laitteen tehdasasetuksiin. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että mä menen täältä henkilökohtainen, varmuuskopio ja palauta ja alkuperäisten tietojen palautus. Ja se haluaa mua vielä varmistamaan, että haluanko mä todellakin palauttaa laitteen. Ja tästä mä sitten painan palauta laite. Ja kun mä olen painanut palauta laite, niin laite käynnistyy uudestaan ja käy tämmöisen Setup Wizardin eli käyttöönottotyökalun läpi vielä. Ja meillä on tässä sivuilla myös kirjalliset ohjeet siihen, että mitä tässä käyttöönottotyökalussa täytyy eri kohdissa vastata. Mutta se on aika simppeli juttu. Mä hyppään nyt tässä videossa ohi tämän tehdasasetuksiin palautuksen. Mä siirryn seuraavaksi tiettyihin asetuksien muokkaamiseen, mitkä on erittäin tärkeää tehdä siinä vaiheessa, kun pientä piiriä asennetaan. Nämä on nimenomaan ne asetukset, jotka sitten varmistaa myös, että tämä laite toimii oikealla tavalla siellä ikääntyneellä käyttäjillä. Ja ensimmäinen tärkeä on tämä lukitusnäyttö. Ja täällä me valitaan näyttölukoksi ei mitään. Eli tämä tarkoittaa sitten sitä, että jos laite jossain vaiheessa käynnistetään kokonaan uudestaan, niin se käynnistyy suoraan pieneen piiriin eikä pysähdy tähän lukitusnäyttöön. Sitten meillä on muutama turvallisuusasetus, mitä me halutaan muuttaa. Eli täällä meillä on tärkeä ruksi tuntemattomat lähteet, joka onkin täällä jo hyväksytty. Eli tämä tarkoittaa sitä, että laitteelle voidaan asentaa sovellus seuraavassa vaiheessa suoraan pienen piirin sivuilta. Sitten meillä on vielä yksi asetus täällä turvallisuusvalikossa, eli määrätä SIM-kortin lukitus. Jos käytetään mobiiliverkon dataliittymää, eli laitteessa on se SIM-kortti sisällä, niin se SIM-kortin lukitus, PIN-koodikysely, kannattaa laittaa pois päältä, niin kuin se tässä onkin. Tarkoittaa myös sitä, että jos laite käynnistyy kokonaan uudestaan, niin siinä vaiheessa sitä ei ikääntyneen tarvitse sitten naputella sinne. Tämä oli mulla kunnossa, niin mä menen eteenpäin. Sitten vielä yksi helppokäyttöisyysasetus, mikä on hyvin tärkeä. Löytyy täältä kohdasta näppäryys. Eli viive jonkin aikaa painalluksella on hyvä laittaa pitkäksi. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos koordinaatio ei ole ihan parhaassa kunnossa ja muutenkin ehkä vähän hidasta se laitteen käyttö, niin pitkä painallus, jos tulee laitteelle, niin laite ei tulkitse sitä, että se olisi tosiaan tämmöinen vähän erilainen painallus kuin normaali näpäytys. Tämä on hyvä pitää siellä 1,5 sekunnissa. Selvä, eli tässä oli oikeastaan nämä tärkeimmät asetukset, mitkä pitää tehdä. Ja seuraavassa vaiheessa me sitten siirrytään asentamaan pienen piirin varsinainen sovellus tähän ja kirjautumaan sisään. Ja pienen piirin sovellushan asennetaan tähän laitteelle ihan selaimen avulla. Eli se, mitä mä seuraavaksi teen, niin mä avaan täältä ihan laitteen selaimen, tässä tapauksessa Chrome, ja naputtelen osoitteen, mikä on tämmöinen kuin pienipiiri.fi/s.
Ja tämän kun mä avaan tänne selaimeen, niin mä näen tämän oikeastaan yhden ainoan latauslinkin, mikä täällä on, eli Helper APK. Ja tämä Helper on semmoinen sovellus, mikä me ladataan tähän laitteelle, ja se viimeistelee sitten tämän asennuksen loppuun asti. Mä painan tuosta Helperistä ja hyväksyn sen latauksen. Huomauttaa, että tämän tyyppinen tiedosto voi vahingoittaa laitettasi. No me tiedetään, että se ei vahingoita laitetta, koska se on pienen piirin sivulta ladattu. Ja nyt me nähdään tuolla ihan laitteen vasemmassa ylänurkassa tuommoinen nuoli alaspäin, eli se tarkoittaa sitä, että nyt sitä ladataan sitä sovellusta. Vilkkuminen loppuu, mä pyyhkäsen tuolta nurkasta alaspäin valikon, jolloin mä näen tässä Helper APK lataus valmis. Mä painan sitä Helperin kohdalta. Näin, ja asennus alkaa. Eli Helper vaatii tiettyjä oikeuksia tähän laitteelle. Mä painan asenna, ja asennus alkaa tästä. No niin, nyt tuli tieto, että sovellus on asennettu, ja seuraavaksi painan, että avaa. Mun täytyy pari juttua vielä täällä hyväksyä, eli tehdään Helper-sovelluksesta laitteen järjestelmänvalvoja. Se mahdollistaa sitten pienen piirin oikeanlaisen toimivuuden. Mä hyväksyn vielä tämmöisen tietosuojakäytännön Samsungin Knox-ohjelmasta. Liittyy näihin päivityksiin ja laitteen lukitsemiseen. Ja vielä toisen kerran täytyy tietosuojakäytäntö hyväksyä näköjään. Näin. Ja nyt laite lähti sitten lataamaan näitä muita sovelluskomponentteja, mitkä tähän pienen piirin käyttöön vaaditaan. Eli se hetken aikaa latailee niitä palasia tuolta ja odotellaan. Mutta me tarvitaan ihan kohta niitä käyttäjätunnuksia, mitkä me ollaan tuossa aikaisemmassa vaiheessa luotu. Eli erityisesti sitä 6-merkkistä avainkoodia, mikä rekisteröitymisvaiheessa on tullut. Se avainkoodi on koodi, jolla nämä laitteet tunnistetaan aina sitten tietylle käyttäjälle. Ja se meillä on hyvä olla tässä vaiheessa mukana. No niin, eli nyt mä saan tähän tiedon All Apps Up to Date, joka tarkoittaa sitä, että ne kaikki ohjelmistokomponentit on nyt sitten ladattu pienen piirin palvelimelta tähän laitteelle. Ja nyt mä syötän sen avainkoodin, minkä mä olen saanut valitsemalla tästä syötä avainkoodi. Ja tämä on tosiaan, avainkoodi on aina käyttäjäkohtainen, eli teillä on se oma avainkoodi, mitä käytätte. Mulla se on nyt tämän näköinen. Ja sitten mä painan Sign In. Ja saan tiedon, että User Sign In, eli mummo Möttönen on nyt sitten tämän laitteen käyttäjänä. Hyvä. Ja nyt mä painan vaan täältä Aloita käyttö. Ja näin. Pienen piirin asennus on sitten saatu valmiiksi. Mä voin nopeasti vielä tarkistaa, että ketä täällä puheluissa näkyy. No siellä vielä ei ole muita kuin minun omat tiedot, mutta myöhemmässä vaiheessa nähdään, miten sinne lisätään muita. Viestitkin vielä puuttuu. Eli nyt meillä on periaatteessa pienen piirin perusasetus valmiina tehtynä, ja seuraavassa vaiheessa me voidaan sitten lähteä katsomaan, että millä tavalla me muokataan tätä meidän oman ikääntyneen käyttäjän tarpeisiin.